Moi, mä olen Mauri Liekola, levy- ja hitsauspuolen lajivastaava. Tiesitkö, että Suomessa valmistetaan tuhansia tonneja laadukasta teräslevyä vuodessa? Näistä levyistä metallialan ammattilaiset, kuten hitsaajat ja levysepät, valmistavat erilaisia tuotteita, kuten autoja, koneita ja laitteita, voimalaitoksia sekä laivoja. Niin, Suomessa tehdään maailman laadukkaimmat laivat, joita meidän ja muiden oppilaitoksen kouluttamat opiskelijat tekevät. Muista se, kun astut laivaan.